Kiipee. Täällä päin. Kiipee. Jo sinne. Voitaisiin tällä ympäri vuotta. Olemme toiselle tehtävälle matkalla ja samaan aikaan tuli. Malvin kartano on aluksi hieman sekavalta kuulostunut tehtävä, mutta epäiltiin puukotusta. Ja päätimme keskittää sen tehtävän, jolloin olemme matkalla ja priorisoida tärkeimmässä kohteessa tämän Malvin kartanon ja lähteä tukemaan sinne toimintaan näin poliisikoirapartioon. No, tilanteet vaihtelee, piti tehdä pieni priorisointi. Epäilyttävän ajoneuvosuhteen, jossa oli kaikki kunnossa, kun Malmin kartana tuli tehtävä, jossa ravintolärissä mies voi tuolla puukolla. Ollaan hieman kaukana, mutta onneksi meillä on nopea auto, meillä on nopea kuski. Siis ennen kaikkea nopea kuski. Partikoiri lähti sitä suorittaa hälytysajoa tänne kohteeseen. Ja hälytysajo sinänsä tuolla liikenteen seassa, kun mennään ja vauhdit kiihtyy. Ja välillä, niin kuin tästäkin huomataan, niin se ihmisten reagointi hälytysajoneuvon lähestyessä voi olla mitä vaan. Edesajoneuvo reagoi vähän poikkeuksellisesti ja lähtikin väistämään meidän kulkusuuntaa ja partikoira joutui sinne sitten tekemään vähän hätätoimenpiteitä, mutta onneksi hyvä kuljettaja ja ennakoinnilla niin pystyttiin vähän tämä yhteen törmäys välttämään ja päästiin jatkamaan hälytysajoa kohteeseen. Sitä niin kuin perussettiin, että koiran kanssa mikä tilanne, että käskytettiin, niin joo. Joo, löytyykö se puukkokin hallussa? Siinä meillä oli enää pari kilometriä kohteeseen ja tämä kohteessa ollut partiosta ilmoitti, että heillä on tekijä kiinni. Ja kuitenkin jatkettiin vielä kohteeseen menon, koska ei taas tiennyt, että onko sitä kohdalla esimerkiksi tekovälineen etsinnässä hyötyä. No 463 kohteessa. Tilanne oli siinä aukiolla melko sekava, että siinä oli yksi partioauto ja tämä yksi partio ja yksi kohdehenkilö oli siellä partioauton takana ja siinä ympärillä oli semmoinen humalainen ihmismassa, joka ilmeisesti oli tämän hässäkän siinä aiheuttanut. Varsin sekavalta näytti siinä ensi vaiheessa. Onko remppa kauemmas siitä, että ali on nähtävä enää? No niin, teillä sanottiin jo kertaalleen. Jos se rupee sana menee perille, sitten lähdetään komeroon. Mä kanssa vähän neljä työtilaa. No niin, jatkakaa matkaa. Sen verran kuitenkin myös humalainenkin ihmisen näkyy sitä koiraa kuitenkin uskovan, että pikkuhiljaa sitä tilaisena alkoi tulla, vaikka vähän vastahakoisesti siinä osa halusikin siirtyä pois. Mutta tietoa, että täällä puukotettu jotain, tässä ainakin verta ihan yli 10-senttinen kärkinen. Tilannetta selvittäessä, niin tämä tapahtumien kulku oli vielä epäselvä, mutta sitten tämä yksi partion jäsen siellä löysi tämän veisen puukon, josta voitiin nyt päätellä, että jotakin on ilmeisesti viiletty tai tuikattu. Oliko se toisella kyljessä? En tiedä. Oli teillä joku kyljessä? Ei, tuossa yhdessä. Että se yksi on vaikin? Joo. No niin. Tuli vähän verijälkeä siinä puukossa, niin onko mahdollista, että sä olisit saanut isku johonkin? Päätin varmuuden vuoksi tarkastaa hänet noin päällisen puolin paidan alta, että ei löydy viiltokattopiston jälkeen johonkin. Että välttämättä se pistovuota niin ei vuoda ulospäin, että se olisi havaittavissa, vaan saattaa hyvinkin vuotaa sisäänpäin ja sinne vaiheessa, kun sen huomaa, niin alkaa paineet laskea ihmiselle, voi olla jo liian myöhäistä. Että tämmöinen pieni varmuustarkistus tehtiin tälle kiinnitetulle. Mä en tiedä mistään puolesta mitään. Joo. Selvä. Okay. Eli siinä selvitellessä niin loppujen lopuksi ilmeni, että siellä oli myös toinen osapuoli poliisin hallinnassa, joka ilmeisesti oli tästä puukosta saanut ja hän oli sitten taas jo ambulanssissa saamassa hoitoa. Joo, tämä on liikaa näitä uteliaita, niin tämä rauhoittuu, kun poistuu tuon paikalta. Tämä on paras. Eppo!
siinä jouduttiin vähän tätä ilmeisesti jääkiekko huomassa ja alkoholin vaikutuksen alaisena oleva yleisö sitten vähän lisää vielä paimentamaan. Hei pojat, sitten aika lähtee jonkin muualle tästä, että meillä on työt kesken. Kokoutukaa jonnekin muualle nyt. Nää junioreet. Joo, mutta sitten niin, meillä on työt kesken. Sä oot aikuinen mies ja me saa jatkaa ilta jonnekin muualle. No, niin, meillä saa. Ole hyvä. Meillä on työt kesken tässä, niin pitää selvitellä. Joo, no kohta se kiinnostaa, jos tarvii ruveta jotain toimenpiteitä tekee. Siinä sitten pikkuhiljaa niin alkoi se tapahtumien kulku selvitä ja homma alkoi olla sillä tavalla poliisillekin selvä. Ja siinä vaiheessa niin meillä ei oikein enää siinä ollut käyttöä, että rosvot viedään vankilaan ja poliisi jatkaa siitä sitten tutkintaa eteenpäin. Tunnen taas sinä vaikka just sanot, että lähtee meneensä. No, millä näin nyt uskois? No eihän ne usko. Mä sakeen noin loputti tavarat vielä. Tosta kattoo vähän sopivan kokosta. Liipiä. Heitä sä sinne ensimmäisenä, niin mä jätän nää omat tähän. Mulla on taktiset liivit ja kypärä tässä. Tässä näin, niin otetaan varuus mukaan, niin koska ei voi tietää, jos vaikka tarvitsisi käyttää. Ja vuoro alkoi meillä tämmöisellä tyypillisellä häiriökäyttäytymistehtävällä ja tällä kertaa se oli tämmöisessä asunnottomien asuntolassa. Ja 11 ja 100, voinko antaa varotietoja teille? Nämä on jälleen kerran niitä hyvin tyypillisiä poliisitehtäviä, joita partion kohdallekin saman vuoron aikana niin tulee lukuisia. Saavummekin kohteeseen ja henkilökunta osoitti meille, missä tämä riehuva henkilö on ja tavoitimmekin hänet sieltä nopeasti. Tuus tänne poliisista, terve. Just siitä, tuu tänne ulos sieltä. Pienellä käskytyksellä otimme henkilön haltuun ja teimme hänelle saman tien turvatarkastuksen paikan päällä. Tää kato se rauhassa se puoli ensin. Mä sen takia tultiin. Olkaa sinne. Joo. Mä katson täällä puolella. Joo, ei täällä ole mitään. Täällä on auto eteenpäin. Ei, mä en tänne. Byysa tikkuu. Joo, tulkaa tähän sisäpihalle ja ovesta sisälle. Ollaan tässä heti aulassa. Joo, ja meillä ei ollut tarvetta kenttäjohtopartiota sitoa tähän tehtävälle sen enempään. Samanaikaisesti kohteeseen saapui myös toinen hälytyspartio, joka otti sitten tehtävä eteenpäin hoidettavakseen. Sä viehahtelet täällä muut asukkaat alkaa peljästymään sua, niin et sä voi jäädä töihin. Tavaroita tonne. Vaihtuu osoite nyt vähän. No, niin se on sekattu kertaalle, jos heitätte se maa, ja me tuodaan tavarat tuolta. Oliks näin, että siellä ei ollut sit mitään muuta kuin se pullo, mikä oli tässä? Joo, se vajalehti. Okei. Okay. Te voitte poistua, mä soitan, jos tulee jotta. Joo, kiitos. Päivä jatkoa. Se oli nopea. Ei ole perästään tullut sitä uhkaa. Ei ole tullut sitä. Eli ihan siihen Itämeren katuun. Mäkin kulmalle. Missä käytiin silloin kotikeikalla? Ja hyvä olikin, ettei edelliselle tehtävälle itseämme sidottu kovin pitkäksi aikaa, koska seuraava tehtävä, joka meille tuli, niin olikin sitten jo taas paljon haastavampi tehtävä. Me ollaan menossa sinne Ruoholahteen kanssa. Mut hei, mä soitan sulle myöhemmin, mun täytyy keskittyä tähän nyt. Ja hätäkeskus ilmoitti meille, kun lähdimme kohteeseen päin ajelemaan, että siellä kohteessa on mieshenkilö, joka on uhannut parvekkeella hyppäämisestä ja on myös varustautunut puukolla. Ja asunnossa oli muitakin ihmisiä. Ja 110, onko sulla näköyhteys?
Ei oo. Onks 1,03 millä korkeudella? Onko? Joo, 110. Sun tehtävä on tällä hetkellä yrittää haarukoida, että saadaan näköyhteys. Joo, kuitenkaan. Tämmönen tilanne, missä voidaan ajatella, että ihmishenki on konkreettisesti vaarassa, niin totta kai tämmönen aina semmoinen tehtävä, joka vähän sykettä nostaa. Tehän niin, että ottakaa te tuon sisäpihan nyt tarkkailua. Sala pitää kirjaa sitä, että kuka menee. Sisäpihalla ei tarvitse tällä hetkellä muuta partioita, eli 160 on täällä silmällä yrittänyt haukoida tätä jännää. 112, tilanne 1. Joo. Onko teidän autossa murtoreppua? Otan lerpun varmaan vaikka mukaan. Sulle. Joo. Toi. Joo, ja tilanne just tulee sille rattikäytävälle. Ja tilanne nyt 101, kun meillä käy pari teiseriä autossa. Joo, oikeastaan teiseriä tarvitaan, kyllä. Ja jalkaudumme kohteeseen ja otimme hieman tarvittavia työvälineitä mukaan ja isolla porukalla menimme sitten sinne rappukäytävään. Kun mennään tämmöiseen kohteeseen huoneistoon sisälle, missä ei tiedetä täysin, että mitä siellä on tapahtunut tai tapahtumassa, niin tämä on yksi niitä kriittisimpiä poliisitehtäviä. Joo, onko sulla puhelinta? Kiinniottaja, kiinniottaja. Terve, tule ulos asumaan. Tule, onko siellä muita kuin sinä? Tuolla on lääkäri, eli kundi on parvekkeella, kolmannen kerroksen parvekkeella. Hänellä on veitsi, joka hän heitti tuolla lattialle. Hän on kaljas jaloin, parkin huppari päällä. Hyvä. No hyvin nopeasti siinä tilanteessa, kun ovi oli auennut, niin meille selvisi, että siellä kohteessa oli myöskin jotain henkilökuntaa paikan päällä. Me ollaan kohdeasunnon ulko-ovesta päästy huoneistoon ja kohdehenkilö on parvekkeella tällä hetkellä. Alko keskustelemaan pystyy. Joo. Teemu sai sitten puheyhteyden tähän kohdehenkilöön aika nopeasti ja hän kun oli sen puheyhteyden siinä aikaiseksi saanut, niin annoin Teemu sitten jatkaa tätä puhutusta siinä tehtävän aikana. Moro! Sopiks mä juttelen sunkaan vai ei mitään muuta kuin jutellaan vaan joka. Pystyt tulemaan tänne näin, kaikki muut lähtee tästä pois, niin juttelet mun kanssa vaan. Tuu vaan tähän. No niin. Tuu vaan tuohon. Ja hyvin nopeasti tämä puhutus tuottikin sitten tulosta sillä lailla, että tämä kohdehenkilö tuli pois sieltä parvekkeelta ja oli myöskin luopunut siitä astalostansa ja tuli hyvin rauhallisesti sitten sisälle huoneistoon. Mikäs sulla on vointi? Ei siis tarvi puhua, mutta jos haluat jutella, niin ei ole mitään hätää siis enää. Me oltiin vaan huolissaan, niin sen takia tämmönen homma. Onneksi on kuitenkin näin, että suurin osa tämmöisistä uhkaavista tilanteista niin pystytään täysin puhumalla viemään päätöksensä ilman sen kummempia toimenpiteitä. Ja sehän toki on tietysti poliisin tavoitekin, että mahdollisimman vähillä toimenpiteillä päästään lopputulokseen. Joo. Huutakaa Annolla, jos tulee kuljetuksen aikana jotain ongelmaa. Niin... Joo, just näin. Tämä meni aivan loistavasti näin. Joo, lopputulos aivan loistava. Hyvä näin. Usein partio sito hetkeksi aikaa, mutta sillä ei ole väliä. Sidotaan niin monta partioa, kun vaan tehtävä vaatii ja sillä lailla sitten hoidetaan keikka pois.